ajattelen, että mä en tiedä, että kirjoittaa tekee, koska sen jälkeen tehdä mitään, että se ei välttämättä ole järkeä valita tekemään. Joo, siis ei välkkää ihan säännöllisesti, että silloinhan tämä ei enää sitä ajattele. Mutta se, että silloin jos se tekee jotain radikaalia, niin sitä se menee mukaan. Niin, tai menee seisoon ja missä ei ole onkin hartia kerrossa. Laitetaan niin hirveä. Vaatteet pysyy suorina. Sosiaaliteemme. Hieno rali siinä. Oikein hyvä. Taas suoritiat, että olet eteenpäin. Otan tähän päästä tähän. Avaa sen asetus. Hyvä. Ja siitä vasten laukka. Valmistele. Vasen asetus. Tee pari katkeaa väistä vähän vasemmalla jalalla se kerran siinä. Että saa sen läpi sen jalan. Jaa. Koska ei se lähde laukaankaan, niin jos ei siinä ole reaktio siinä asemassa jalassa. Ja sitten nosto. Hyvä. Thank you.
äkkiä ja ajat nyt vasemmasta avosta vasen pohjaan. Katsotaan, että se ei pääse taas kaatuun siellä. Oi, vasen asetus. Hyvä. Ja puoli pidätteet. Ja sitten taas käännät voltille. Vasen asetus, vasen asetus. Tämä on parempi kädelle nyt. Niin, nyt se rupeaa niin kuin laukkaamaan. Tämä on tietysti plussaa, jos ette semmoinen osaa laukata. Hyvä. Sitten ei ole mitään haittaa. Et pudotessa. Täällä ei yleensä osaa laukata esteetä, niin kuin nähdessä. Ja niin kuin perusasetus.